Vaari tässä. Moikka, niin mä olen täältä Metsälankaan koululta näitä 8 luokkalaisia. Ja voitais tulla huomenna auttaa teille jossain pihatöissä tai jossain siivoamisessa, jos tarvis. Ai, vain niin. No sehän auttaa. No tämmönen on tämä työmaa ja mukavaa, että teitä on näin paljon. Näiden vanhusten naapurit ja niidenkin naapurit tuli sanomaan meille, että ne tarvitsee meidän apua. No niin, tässä pihallahan täytyy haravoja, kun tässä on paljon puita. Ja sitten kun alkaa olla jo ikkää, niin ei taho enää itse jaksaa. Kiitos teille kaikille lukuisille nuorille, jotka täällä olitte töissä. Meitä vanhoja jeesaamassa. Kiitos paljon. Tehdään yhdessä tämän ensin ja sitten sinne mä voin avustaa tässä kyllä sitten. Niitä on hirveästi semmoisia juttuja, mitä ei. Niin just tarttis useampia tässä. Tuleeko sulla ammeltua nyt? No sitten kun mä saan se umpilukon, ei se paljon enää puutukaan. Niin. Matsku aukkoi koko komero täällä. Hei, mikä on fiilis? Tosi hyvä. Hyvää. Oli tosi kiva käy auttamassa. Niinpä. No, missä sä tarvit apua? Jos mulla vaikka tulee haava. Eli nyt me tehtiin sellainen järjestelmä, että osa menee ulos asukkaiden kanssa ja sitten osa pesee ikkunoita ja jotkut menee järjestelee kaappeja. Saanko minä sitten näyttää äitimurre sen filmin? Äitimurre velipojalle sen filmin. Me kerätään näitä jotain juttuja ja sitten mennään sisälle ja tehdään näistä jotain. Minun sydämeni elämän parhaimpia päiviä oli tämä päivä. Kiitos, että saatiin tulla. Olette ennen taas vastata tervetulleita toisin kerran julman joukkoomme.